Korpi Forest ja Taavu Torstai tässä, terveys. Sellainen ajatus tässä tänään mielessä pyörii, niin tästä kuormituksen niin kuin ennaltaehkäisemisestä kuin rajaaminen. Ja tässä ehkä nimenomaan se itsensä rajaaminen suhteessa töihin. Eli me eletään tällä hetkellä niin kuin aika hektistä työelämää ja vaihettakin ehkä. Ja tämä itsensä rajaaminen on yksi niistä niinku merkittävimmistä asioista, joka helpottaa sitä sun jaksamisen lisäämistä ja palautumista siellä työpäivässä. Ja se ei ole aina helppoa, mutta et vahva ehdotus, suositus ja rohkaisu on sille, että et lähde kokeilemaan sitä rajaamista vaikka ihan pienistä asioista. Ja katso, miltä se tuntuu. Ja sitten jo lisäämään sitä pikkuhiljaa. Koska sen avulla sun elämän arvo myöskin paranee. Tämmöisiä tänään. Taukotorstai kiittää. Moikka.